Tässä jaksossa päästä seuraamaan meidän keittiöremonttia. Lisäksi päästään näkemään tuon valmiin yläkerran lattian vihdoin. Ja videon lopussa käydään myös katolla purkaa, mitä siellä on. Eleka on kotimainen keittiöfirma, joka tekee mittatilaustyönä keittiöt Haapajärvellä. Super siistiä tässä konseptissa on se, että sä voit tilata heiltä kokonaan uuden keittiön, tai sit sä voit tilata NS liftauksen. Eli jos sä haluat muuttaa sun keittiön ilmettä, mutta et halua uusia kokonaan runkoa, niin heiltä pystyy tilata pelkät kaapit mittatilaustyönä. Jos sä vaikka sisustelet tai muuten vaan on vähän rypsähtänyt, niin ota heihin yhteyttä. He tulee tekemään sulle kartoituskäynnin, joka on täysin ilmainen. Siellä päästä keskustelemaan, mikä on homman nimi. Sen jälkeen sulle tulee tarjous siellä 3D-kuvina. Ja sit kun sä oot hyväksynyt sen, niin sieltä tulee mittamiehet tekemään mittaukset. Sen jälkeen keittiö menee Haapajärvelle valmistukseen. Koko tämä prosessi on ollut ihan superhelppoa, koska meidän ei ole tarvinnut käydä missään liikkeessä, vaan he on koko ajan asiannut täällä meidän kotona. Toi asennuspalvelu on ihan täydellinen, koska minä en osaa kasaa yhtään mitään. Mä oon joskus kokeillut Ikeaan jotakin pientä lamppua kasaa, se on lentänyt roskikseen. Mulla on maailman huonoimmat hermot kasata mitään kaappeja, ja mä oon siis takuvarma siitä, että se keittiö olisi ollut vielä ensi kesänä siinä palasina, me oltais vielä täällä kotassa. Tää keittiön valmistuksessa menee 2 vuorokautta, jos sä tilaat ton liftauspalvelun, eli vaihdetaan just noita kaapin ovia sun muita, niin tekee sen yhdessä vuorokaudessa ihan super nopeeta. Mut joo, let's go! Otan tässä mulle ja Jesselle aamupalat. Markus lähti jo tunti sitten töihin. Yksi tämän hetken lemppareista on tällä hetkellä tää Puikulan myslileipä. Mun aamupala tänään. Täältä olohuoneen puolelta puuttuu tuolta reunoista. Tuosta puuttuu pala ja sitten ehkä kaikista haastavimmat, mitkä on nämä portaat. Näitä ei saa siis tästä irrotettua, niin se laatta pitää tuohon muotouttaa. Mitä Leija siellä kattelee? Portaita me ollaan saatu vasta 2 irti. Ne on tosi tiukassa. Täytyy ottaa nyt tämän aamupäivän aikana noin loput. Kommentoikaa hei tässä vaiheessa, että minkä väriset keittiön kaapit te luulette, että meille tulee. Keittiö on tällä hetkellä tässä vaiheessa. Me valittiin tällainen valkoinen taso tänne. Päätettiin sittenkin, että vaihdetaan kokonaan tää liesituuletin. Lähdetään kohta käymään Jessin kanssa metsästämässä uutta tänne. Mut todennäköisesti tähän tulisi valkoinen. On semmonen malli, että laittaa niissä keitsittää ja no, siinä on vähän kattelapaa. Mä tulen vielä, että tänne täällä. Keskellä työmaata siinä haukottelemassa, ihan kuin sit pitkänkin tuunin painalla. Näyttääkö liian hyvältä? Jesse lähti hakemaan meille just jääkaappia, mikroaaltouunia ja hellaa. Ja meille saapui just sopivasti kanssa viinikaappi. Se on hauska, kun Leija seuraa mua kuin hailaivaa. Ihan sama minne mä menen, niin se tulee perässä. Sitten jos mä oon tuolla rempan keskellä, niin se nukkuu mun jaloissa. Tässä on kuuma ja akvaari. On kyllä karun näköiset portaat tällä hetkellä. Mitä tähän näkisi tällä paremmin? Tällaiset. Löydettiin sopiva liesituuletin. Tää on niin meitä. Vaihdetaan viime hetkellä mielipidettä. Mut nyt löytyi täydellinen. Me otettiin, no näette kohta, minkälaisen liesituuletin me valittiin. Mut näissähän on yleensä niinku pari viikkoa ainakin toimitusaika. Niin tää oli onneksi, tää oli yksi varastossa. Niin we are lucky. Ja mitä on mitään. Onko hikistä puuhaa? Lisää. Me kannettiin just Jessen kanssa tänne viinikaappiin ylös. Tämä mä kannoin puoleen väliin, kun herrasmiehet juossa apuun. Niin sähköisiä työkaluja.
Mulla löytyy pinkki työkalupakki vaan, mutta... Ai niin tääkin on paljon eurot. Pistkulupalla toi. Onko siinä kovaa työtä? Ei, tässä on mitään. Onko siinä kovaa työtä? Sanotaanko, että... Et valla sulle koko elämän velkaa, eiks niin? Very good. Katsotaan. Onhan tää nyt nätti. Rikki. Saatiin sitten rikkinäinen liesi. Tässä näkyy kaappien väri. Tää on tämmönen vähän... Onko tää nyt hiekan värinä? Lattia alkaa eristymään tosi hyvin. Vielä puuttuu tuolta toi kulmani. Sitten on valmista. Ja aha, keittiö on tältä päivältä valmis, mutta me ollaan Essen kanssa niin skeptisiä, että meidän pakko kokeilla. Siis ei skeptisiä muiden taidosta, vaan se, että valittiinko me oikein kokoinen mikro. Niin tota niin, kyllä nyt. Kyllä sopii. Otettiin toi vanha homeinen putki pois tosta. Sitä saa nostettua. Yes sir. Mä laitan sen tähän nyt. No ei ehkä. Paljon lattialle. Vie vaan, jos tarvitaan vielä sitä aamulle. Mut joo, paras päätös ikinä oli poistaa toi. Ja nyt täytyy vielä poistaa tää, koska tää ei oo paloturvallinen. Niin meillä on nyt sitten kova putki tuolla. Mun alkuviikon Growfitin tilaus saapui just sopivasti huomiselle. Meillä ei oo keittiössä tällä hetkellä, niin tää on ihan täydellistä. Mulla alkoi joskus 3 viikkoa sitten Growfitin kanssa yhteistyö. Ja he toimittaa mulle 4 ateriaa päivässä. Sä voit valita heiltä just sulle sopivan ruokavalion ja sulle sopivat kalorit. Mulla on itellä tää daily. He siis toimittaa PK-seudulle 2 kertaa viikossa. Niin jos sua kiinnostaa, niin mä laitan linkin tähän näin, niin käy tsekkaa. Ehkä työt, niin saadaan toi viinikaappi paikoilleen. Hyvä. Oho, Jessäkin tekee. Kata näitä. Saitko videolle? Sain videolle. Hyvä, mä tuun pois. Jesse vedi sähköt. Siellä välin, kun siellä hiillos valmistuu, niin mä teen meille salaatin ja sit sienet valmiiksi. Sieniin mä laitan kanapekoni ja sitten tätä laitti Philadelphiaa. Ja sitten tähän salattiin mä lisään vielä vesimeloni ja sitten salattijuustoa. Tää on mun mielestä ihan super hyvä kombo. Nää kaksi. Mulla aina vaihtelee vähän, että miten mä teen näitä sieniä, mut yleensä mä laitan ne ihan tällaisenaan grilliin. Mutta tänään mä päätin laittaa ne foliossa, niin ei ollut sitten nesteet tonne, niin ei tarvi siivoa niin paljon. Ja sieltä tuli työmies, ootko uupunut? Nälkäpäivä takana. Onks nälkä? Mä tykkään myös näistä varsista. Mä kaadan näihin aina vähän öljyä ja sitten laitan niihin suolaa ja pippuria laitan ne tällaisenaan. No super hyvin. Eikä kuinka mä tykkäänkin tästä meidän grillikotasta, niin mä en malta odottaa, että tuo meidän keittiö on valmis. Se on niin paljon helpompaa. Joutuu tiskata siis vessassa tällä hetkellä kaikki ja rastiat on mitä on, niin kohta huomenna. Jee! Siis vitsi, tosta keittiöstä tuli niin upea, siis paljon upeampi kuin mitä mä olisin voinut edes odottaa. Mä näytän teille seuraavaksi ennen ja jälkeen videopätkät. Aloitetaan seuraavaksi, tai siis sä voit mennä tuonne ylös näyttää, mutta sinne porataan molempiin päihin reijät, niin tuulettuu vähän tuo välikatto paremmin. Ja sitten täällä on muutamia ruuveja katolla irronnut, niin, niitä paikkailee sitten hovitimpurilassa. Mulla nyt ei ole tässä mitään osuutta, kun haistun. Tervetuloa tänne yläpohjaan. Täällä nyt pitäisi yläpohjan tuuletusta parantaa. Eli tuolla on yksi semmoinen paneeliseinä. Meikäläiseltä loppui just lampusta akku, niin ei näe niin selvästi, mutta tehdään sinne reikä.
sekä tehdään tohon seinään myös. Eli tossa on toinen paneeliseinä tuolla ja siihen lyödään myös venttiili. Sitten saadaan täällä ilma kiertämään. Sitten täällä on tämmönen eristämätön viemäriputki yläpohjassa. Niin tähän voitais laittaa semmoista aluskateteipit, että tää tiivistyy. Et tänne on nyt laitettu jotain uretaania. Niin meillä on täällä tämmönen Rotoblastin aluskateteippi. Ja kohteena meillä on tää viemäriputken ja aluskatteen yhtymäkohta. Niin jos näet meitä omaa yläpohjaa ja näet, että tässä on vaan reikä, vaikka vedetty puukolla ja laitettu tää putki tästä läpi, niin se on pakko tiivistää. Paras tapa olisi tehdä se yläkautta. Mut nyt kun meillä on peltikatto tuolla, niin me ei päästä sinne yläpuolelle. Meneekö tää sinne OnlyFansiin? Eli seuraavaksi tehdään reikä tuohon sormeni osoittamaan kohtaan. Ja laitetaan tää venttiili on vähän isompi kuin tää terä, mut se ei paljon häpeä silleen, että ilma kiertää. Seuraavaksi lyödään tää tohon seinään. No niin, nyt aina kun mennään katolle, niin muista ottaa itelles paljas naru, valjaat ja laita työmiehen kypärä päähän sekä työmiehen lasit. Nyt täällä alkaa satamaa ja nyt aletaan hommia.